Jatketaan tässä videossa heikkojen happojen tutkimista. Tässä demonstraatiossa voisi tutkia myös heikkoja emäksiä ja vahvoja emäksiä, mutta keskitytään nyt vaan happoihin. Ja tämän pH-mittarin avulla määritetään pH-arvot erilaisissa liuoksissa ja sitten yritetään laskea, että mikähän happo kulloinkin on kysymyksessä. Ja tässä on ekaksi valittu happo siis. Hapon konsentraatioksi on valittu tämmöinen kuin 0,01 molia per litra. Sitten siinä on kyseessä heikko happo. Ja sitten täällä alla on kuvattu tämän heikon hapon reaktio veden kanssa. Eli kun sitä heikkoa happoa on liuotettu, heikko happo luovuttaa tuon protonin vedelle. Ja vesi toimii täällä emäksenä, eli protonin vastaanottajana. Ja muodostuu oksoniumioni ja tämä anioni. Ja nyt tämä oksoniumioni määrää sen, että kuinka hapan liuos tässä muodostuu. Ja nyt tämän pH-mittarin avulla voidaan määrittää, että kuinka suuri se oksoniumionikonsentraatio täällä on. No nyt pH-arvoksi tulee tämmöinen kuin 4,49, eli voidaan ajatella, että 4,5 on pH-arvo. Ja siirrytään nyt tällä pH-arvolla laskemaan, että mikä täällä on tämä mooli per litra yksikössä ilmaistuna tämä oksoniumionikonsentraatio. Ja sitten määritetään siitä sen avulla tämän hapon happovakio. Ja sitten MAL-taulukosta voidaan vielä päätellä, että mikä happo tässä voisi olla kysymyksessä. Mutta muistetaan nyt tämä 4,5 pH-arvo ja sitten tämä alkukonsentraatio eli 0,01 moolia per litra. No tähän mä kirjoitin tämän saman reaktion, mikä me äsken tuolla katsottiin demonstraatiossa. Ja siinä demonstraatiossa me määritettiin, että pH-arvo oli noin 4,5. No nyt tästä pH-arvosta 4,5 me voidaan määrittää tämä oksoniumionikonsentraatio. Eli otetaan negatiivinen kymmenkantainen logaritmi tästä oksoniumionikonsentraatiosta, niin saadaan se pH-arvo. Ja tässä se pH-arvo oli siis 4,5. Ja nyt me saadaan tämä oksoniumionikonsentraatio, kun me korotetaan tuo 10-4,5 potenssiin. Ja täällä nyt kun tuo ratkaistaan laskimella, niin saadaan tämmöinen arvo kuin 0,000032 moolia per litra. Eli tämä on sen tasapainon asetuttua tämä oksoniumionikonsentraatio näin. Ja sitä äskeistä me myös huomattiin, että mikä meillä oli tämä hapon konsentraatio siinä alussa. Eli sehän oli 0,01 moolia per litra. Ja näitä tietenkin oli aluksi 0 ja 0. Ja sitten tasapainotilassa, eli TP-tilassa, niin TP-tilassa näitä oksoniumioneja on siis tämä määrä. Tarkoittaa siis myös, että näitä anioneja on tämä määrä. Ja sitten taas tätä happoa on siinä 0,01 miinus tuo 0,000032 moolia per litra. Ja nyt kun me tiedetään tämä tasapainotila, me tiedetään tasapainokonsentraatiot, niin me voidaan määrittää tälle tämä happovakio. Happovakio on siis nämä tuotteiden konsentraatiot, eli anionin ja oksoniumionin konsentraatiot jaettuna lähtöaineiden konsentraatiolla, eli vesi voidaan jättää huomioimatta ja tänne tulee tuo happokonsentraatio. Ja nyt kun nuo sijoitetaan tonne, eli tänne tulee, no tehdään se sijoituskin näin, mutta tosiaan voidaan sitten päätellä, että mikähän happo siinä voisi olla kyseessä. Eli tällä sijoitettuna saadaan tämmöinen arvo kuin 1,03 kertaa 10 potenssiin minus 7 moolia per litra tälle happovakion arvoksi. Ja sitten jos katsotaan MAL-taulukosta happovakioita erilaisille happoille, niin täällä päädytään jonnekin heikkoon happoon ja MAL:n taulukosta voitaisiin katsoa, että tämä happo voisi olla, mikä meillä äsken oli kyseessä, niin vaikkapa tämmöinen kuin H2S, eli vetysulfidi. MAL-taulukko antaa vetysulfidille arvon 1,0 kertaa 10 potenssiin miinus 7. Eli kyseessä
ainakin maalataulukon mukaan olisi vetysulfidi. Totta kai se voi olla joku muukin, jolla on tämä sama happovakion arvo. Sitten jos tämä vielä haluttaisiin muuttaa pKa-arvoksi vähän siistimpään muotoon, niin otetaan siitä tämä taas tämä negatiivinen kymmenkantainen logaritmi tuosta happovakiosta, ja täältä pKa-arvoksi saadaan tämmöinen kuin 7. No sitten voidaan vaihtaa, otetaan tämä pH-mittari täältä pois ja vaihdetaan tämä vahvaan happoon. Pidetään edelleen konsentraatio samana, eli 0,0 yhdessä moolia per litra vahvaa happoa. Ja nyt huomataan taas, että vahva happo liukenee täysin tänne vesiliuokseen. Reaktion nuolikin on vaan toiseen suuntaan, muodostuu oksoniumioneja. Nyt voidaan pH-mittarilla katsoa, että kuinka paljon näitä oksoniumioneita siellä on. Ja nyt voidaan taas laskea se oksoniumionikonsentraatio täällä näin. Ja nyt jos oksoniumionikonsentraatioksi saadaan sama kuin tämä 0,01, niin sehän tarkoittaa sitä, että se happo on sinne täysin liuennut, eli dissosioitunut ja muodostanut näitä oksoniumioneja ja anioneja. Tässä vahvan hapon tapauksessa me saatiin siis pH-arvoksi noin 2. Ja tässä oli edelleen sama konsentraatio kuin siinä ensimmäisessä, eli heikon hapon tapauksessa, eli alkutilassa 0,01 oli tätä happoa ja näitä tietenkin 0. Ja sitten kun tasapaino asettui, niin sitten HA liukeni, ja kun on vahva happo kyseessä, niin oletetaan, että se liukenee täysin. Ja lasketaan nyt tasapainotilassa tämä oksoniumionikonsentraatio, niin siitähän me nähdään sitten, että liukeniko se täysin vai ei. Eli otetaan taas tämä pH-määrittämiseen tarvittava kaava käyttöön. Laitan tuonne vielä oksoniumioni plus, ja tästä pitäisi tulla yhtä kuin 2. Eli sitten korotetaan 10 negatiivisen toisen potenssiin ja sieltä saadaan vastaukseksi 0,01 moolia per litra. Ja tähän nyt tarkoittaa sitä, että tämä on liuennut täysin. Eli tänne tulee 0,01, tänne tulee 0,01 ja tänne 0,01 minus 0,01 niin on 0, joten liukeneminen on tapahtunut täydellisesti.